musiikaalisista esikuvistasi? Oliko Elvistä, Beatlesia, mitä sä kuuntelit nuorena? No kyllä se menee niin, että se oli ensin oli nämä Virra Ola oli ihan ykkönen, Mario Lanza, Dean Martin, ja en mä Elvis ei ollut mulle niin kovin kova juttu. Sitten yhtäkkiä, kun tuli nämä Liverpoolin äijät, niin sitten se olikin menoa. Sitten tuli ensimmäisiä levyjä, mitä meillä oli, oli tämä Life at the Humble Club, niin tämä Jerry Lee Lewis, se oli aivan tajunnan räjäyttävä levy. Ja sitten tuli John Mayer Blues Breakers ja silloin se läks menemään sitten siihen. Kuinka paljon teillä kaveripiirissä sitten tavallaan harrastettiin musiikin tekemistä vai minkälaisia harrastuksia teillä leikkejä oli lapsena? No kyllä ne liittyi jollain tavalla aina musiikkiin, mutta sitten tietenkin nämä normaalit kaikkien pikkupoikien touhut, ne oli sitten tietenkin siinä, mutta kyllä meillä oli niinku sellainen, meillä oli kirkonkylällä, meitä oli varmaan 3-4 erilaista bändiä siihen aikaan. Niitä kyräiltiin, vaikka on niin pieni paikkakunta kuin Ähtäri, niin siellä oli aika monta bändiä. Minkälaista koulutusta sitä tuli nuorempana hankittua? No, suoraan sanoen ei mitään. Kävit ihan kansakoulut ja... Joo, ja hyvin vastentahtoisesti. Nyt entinen opettaja muisteli sitä, kun oli jouduttu ostaa itse nokkahuilut. Sitten ensimmäisellä tunnilla niin mä olin lyönyt sen paskaksi sen nokkahuilun, että tähän loppuu tää paska. Oliko sulla mitään lempiaineita? Musiikki päällimmäisenä? Vai oliko kun nokkahuilukin meni hajalla? Matikka oli lempiaine, meillä oli niin hyvä opettaja. Se oli erittäin hieno, mukava. Se oli ainoa mukava mies, joka niin sillä tavalla kannusti. Sitten sai niin sellaisia virikkeitä siltä. No kerros vähän tuommoisesta niin ensimmäisestä omasta bändistä, jonka perustitte. Muistatko nimeä ja ketä soitti? No, ensimmäinen sellainen tietenkin oli tämä Kalle Kives Blues Band ja kunnolla, että me tehtiin keikkoja. Alettiin tekemään sillä nimenomaan keikkoja. Ensimmäinen keikko oli Ähtäri urheilu, tai sitä sanottiin Ähtäri verryttelytalo. Siellä oltiin jossain hääkeikalla ja sitten selkä yleisöön päin soitettiin 2 biisiä ja sitten itkien kotiin. Polkupyörällä karkuun, että hyvä, ettei saatu se leikkää. Mitä biisejä soititte? En mä muista, jotain Dust My Bluesia varmaan. Joo. 10 minuutin versio. Missä tämä nimi sitten? Kalle Kives Blues Band. No mä jätän sen kertomatta, mistä se tulee. Teidän bändi Kalle Kives Blues Band voitti vuonna 70 Etelä-Pohjanmaan popmestaruuden. Joo. Ja seuraavana vuonna sitten osallistuitte Rockin SM-kisoihin ja sijoitutte 3. Joo. Millaisia muistoja, kun pääsitte vähän suureen maailmaan nauttimaan tunnelmasta? No muistan, kun kulttuuritalolle mentiin eka kerran, se oli aika Ähtärin pojat kulttuuritalolla keikalla. Sitten siellä Chew-niminen bändi, se tuli toiseksi. Ja Riki Sorsan. Riki Sorsa istuu sitten tai seisoo siinä ja sitten mä kävelen sitten justi ollut lavalla soittamassa ja kävelen siitä Riki Sorsan ohi. Ja sitten, voi vittu, miten paska bändi. Sua lemmin kuin oisin. Sä uskot halvin soisin, muin silmini lyö. Jos koskaan en oma
taakseen sua saisikaan. Oi sielussani ainia, kuin sysi musta yö. Otatoksi saisa aamuin, unessa iltaisin. Luonasi öin ja päivin, mä yhä viihtyisin. Sua olemmin, kuin järjetön mä oisin. Sä kuulehan soisin, kuin syömmin lyö. Mitäs sä joudut sit armeijaan vuonna 1972? Olit Porin prikaatissa, näinkö se? Joo. Menikö nämä musahommat vähän kiville siihen aikoihin? Miten tuo armeija vaikutti? Niin, tavallaan kiville, mutta sieltä, mä olin siellä Porissa vähän aikaa ja sitten mä tulin kaartin sieltä sitten Helsinkiin. Ja sitten meillä oli niin kuin armeijan aikanakin bändejä. Me saatiin, soitettiin upsarikerralla. Saatiin aina hyviä lomia sen jälkeen, kun oltiin peetty keikkoja. Siellä sitten siellä oli muusikkotuttuja sitten armeijassa ympäri Suomea. Mutta armeijan aika sekin oli nyt, sekin meni vähän niin kuin. Sä sitten taisit armeijan jälkeen muuttaa sitten Helsinkiin lopullisesti. Joo. Se oli. Miten oliko se muutos suurikin? No oli. Kerta kaikkiaan se oli iso muutos. Ja nastomuutos. Tuli ensin vähän aikaa asun faijan kanssa ja Kalevan kadulla ja sitten sitten soitin isän bändissä. Sitten tuli Ana tuli perässä kanssa Helsinkiin ja sitten Ana soitti kauemman aikaa vielä isän bändissä. Mutta sitten Jussi Raittinen pyysi sua Jussi and the Boysiin kitaristiksi. Se varmaan oli aikamoinen shokki. Joo. Päästä noin kovan bändiin. Miten kaikki tapahtui? No oltiin silloin Alavudella Kalle Kives Blues Bandin aulavan lavalla. Kalle Kives Blues Bandin kanssa keikalla ja Jussi and the Boys oli siellä ja niitä oli justiin Kallella ja oli saanut jonkun sairauskohtauksen ja se jäi pois sitten siitä, että ne oli kitaristia vailla. Ja sitten ne näki vaan se keika ja sitten Jussi kysyi, että lähdetkö bändiin. No tietenkin. Mitä sä dikkasit Jussin musiikista? No Jussi on ollut mulla aina. Nämä on edelleenkin eräs näistä, sanotaan tällaisista peruskulmakivistä, niin kuin Kari Tapio ja Taipaleen Reiska ja tällaisia pyhiä ikoneita meikäläisille. Kun muistat sä, ketä soitti? No muistat varmaan, ketä soitti siihen aikaan Boysissa, kun. Joo, siinä oli Westerlundin Kaide ja Hakala Aikka ja minä ja Jussi. Joo. Minkälainen oli fiilis bändin sisällä, koska tuntui niin, että aina vaihtui kokoonpano Jussin takana. Me oltiin itse asiassa tuohon kokoonpanoon pysyvi hirveän pitkä. Se oli jotenkin aivan, kaikki oli niin ammattimaista ja pedanttia. Touhua, että minuutilleen lähtee auto sieltä ja sieltä treenikämpä edestä Hesarilta silloin ja silloin. Se oli niin käsittämätöntä, kun ennen oli ollut kaikki sellaista, kaikki valuu ja notkuu johonkin ja aina myöhässä ja kaikki päin helvettiä. Nyt oli kaikki niin järjestyksessä näin. Jussi liikkoko homma. Niin. Onnistuiko kaikki täsmällisesti? Joo. Auto lähti 2:14 Helsingin kadulta. Se lähti 2:14.
aika on. Se vie sun, niin hiljaa sun luokses school.